Moikka! Tervetuloa urheiluhallien niska-selkä-tunnin pari. Mun nimi on Susanna ja me tullaan avaamaan ja kiertämään, pumppaamaan verta meidän jumiutuneisiin lihaksiin niska-selkä-hartia-osastolle. Tai totta kai vähän myös jaloillekin saadaan liikuntaa sekä meidän keskivartalolle, koska se tukee meidän selkärankaa ja vatsalihaksia. Tuo sun jalat ensin lonkkien alle, lantionlevyseen haaraan. Tarkasta polvet pieneen koukkuun. Pidennä vähän sun rankaa. Ja aavistuksen jännität vatsasta sen hyvän asennon sinne koko sun kehon pituuteen. Lähde pyörittämään hartioita ensin mukavasti ympäri. Just tasan tarkkaan sillä tavalla, mikä tuntuu sun mielestä nyt sopivalta. Ehkä voi vähän rutista, ainakin täällä rutisee. Sekoittuu rutinat äänet sitten yhteen. Päästäkö hartiat ihan rennoksi ja ravistele kevyesti alas. Ihan pieni rentoutus. Otetaan meidän oikea puoli ensin. Pyörätä sun oikea hartia pelkästään ympäri. Semmoinen iso, ehkä vähän isompi kuin äsken, keskittyneesti koko matka. 4 kertaa. Ja nyt otakin sun koko käsi ihan suorana ylös. Ja niin isolla liikeradalla vielä taakse kuin mahdollista. Ja tuo takaisin samaa reittiä. Pyöräytä pieni 4 kertaa. Ei kuitenkaan mikään pieni liike sun lavalle, vaan iso, iso liike. Sen jälkeen suoristat käden ja nostat koko matkan. Ja siinä kohtaa, missä tuntuu kaikista kireimmältä, käytä enemmän voimaa, että pidät sormet ja käden suorana. Kerran vielä tälle puolelle. Polvet voi vähän joustaa. Tunnet, että sun lantio pysyy paikallaan. Ja nostat sun käden ihan suorana. Niin suorana kuin pystyt, lantio pysyy eteenpäin, rintakehä ehkä aavistuksen kääntyy. Tehdään sama juttu toiselle puolelle. Vasen hartia pyörähtää. Sä voit olla hitaampi, sä voit olla nopeampi kuin minä. Nostat sun vasemman käden pitkän kautta, viet niin pitkälle kuin pystyt ja samalla lailla takaata eteen. Vasen käsi pyörii. Tääkin rutisee ihan yhtä paljon kuin oikea käsi. Vielä kerran. Ja pyöräytä edestä. Pyri pitämään siis ihan suora käsi. Siinä kohtaa, missä tuntuu tosi kireältä, se meinaa vähän koukistua. Mutta käytä lihaksia, jotta se pysyy suorana. Täällä on vielä viimeinen. Ja pyöräytetä. Tehdään ihan muutaman kerran. Tää ihan sama. 4 pientä ja 9 isoa molemmilla käsillä, hartioilla. Ja nyt sä voit pikkasen joustaa jaloista enemmän mukana. Saa nousta hartiat ihan korviin asti. Nyt jännität kehon paikalle, kädet nousee yhtäaikaisesti, vie niin pitkällä isolla kaarella taakse kuin mahdollista. Ja tuo takaisin eteen. Tehdään vielä 2 kertaa. Hartiat vielä taakse. Alkaa lämpeneen mukavasti lapa väli. Ja nostat kädet ilma. Pidä pitkänä, rintakehä vähän aukeaa. Ja täältä lavoilla rutistat kädet takaisin eteen. 1 kerran enää. Voi vähän hengitellä. Se tekee ihan hyvää toi hengittäminen meille. Nosta ylös. Ja samalla lailla takaata eteen. Voit vähän ravistella sun hartiat rennommaksi. Hyvä. Otetaan meidän pää- ja niskapituus vähän pidemmäksi taas. Polvet vähän koukkuun. Ja annat sun käsien aukaista sinulle. Lähde kääntämään tiskirättinä sun käsiä. Ja tarkastat, että sun hartia tulee ulos kiertoon, toinen auki kiertoon. Tää ei ole mitenkään hirveän helppoa, jos ei heti lähde kulkemaan, niin ei kannata ottaa hernettä nenään. Aattelet, että saat tiskirättinä, kierrä puolelta toiselle. Pidät kädet mahdollisimman pitkänä ja annat ikään kuin se liikkeen loppuun asti viedä sieltä hartia eteen, hartia ulos. Hyvä. Yllättävän painavat kädet, jos huomaat, vaikkei niissä ole painojakaan. Tehdään vielä 4, 1. Molemmille tietenkin. 2. Pää voi kevyesti kääntyä mukana, mutta niska pysyy pitkänä selkärangan jatkeena. Olisiko meillä vielä se 1? Hyvä. Tuo kädet rauhassa reisille, paina leuka rintaan
ja lähden rullaamaan yksin ikama kerrallaan. Polvet vähän koukistuu, vatsa menee sisään. Kohti sun varpaita, ei tarvitse ylettyä alas asti, jäät siihen kohtaan, missä tuntuu hyvältä. Nosta kädet vartaloa pitkin ylös ja pieni taakse taivutus, vatsa tiukkana. Tuo kädet jaa sieltä läheltä vartaloa alas, leuka rintaan. Kurota kohti sun varpaita. Polvet saa olla vähän koukussa, mutta takareisissä saa tuntua pieni venytys alhaalla. Näin mennään. Anna leuan painautua ekana, tunnet venytyksen sieltä niskasta, takareisiin ja täältä rullaa napa tiukkana pikkuhiljaa ylöspäin. Pieni taakse taivutus, jos se tuntuu hyvältä. Ethän tee taakse taivutusta, jos ei sun tänään sun liike. Huomenna se saattaa olla. Nosta sun vartalo pitkäksi, mennään kerran vielä käymään alhaalla. Takareisi niin pitkä mukava venytys, kun tällä hetkellä on sopivaa. Nyt on vähän verta päässäkin. Otetaan kädet takaisin auki ja tehdään tiskirätti toisen kerran. Annat niiden hartioiden kääntyä. Tunnet, että käydät voimaa sitä lavasta, rintakehästä, hartiasta. Kädet on siinä hartiatasossa, ehkä vähän alapuolella. Tämä voi tehdä ihan uskomattoman nopeastikin, jos haluat. Mutta muistat, että teet liikeradan ihan loppuun asti. Vielä kerran molemmille puolille. Ja 4 kertaa rullataan vielä selkä. Paina kädet leualle. Runttaat alas. Vatsa tiukkana. Ei tarvitse runttaa alas, vaan runttaa vatsan tiukaksi, kun menet alas. Vatsaa vähän tiukaksi myös, jos teet taakse taivutuksen. Sisäänhengitys ja uloshengitys voi olla sun liikerytmi. Tai sit sulla voi olla jotain mukavaa musiikkia taustalla ihan itelläsi. Mikä tänään on just se musiikkimaku? Ota vielä kerran alas. Ja nyt jätätkin vartalon taas hyvään ryhtiin hartiat taakse. Liikutellaan vähän päätä enemmän. Käännä katse oikealle ja vasemmalle. Anna sun hartialinja pysyä lähes tulkoon paikallaan. Leuka pysyy ikään kuin samassa tasossa koko ajan. Polvet vähän koukussa ja vatsa tiukkana. Anna mennä vielä puolelta toiselle. Ikään kuin niin pitkälle kurkkaat kukaan tulossa takaa, kun päätä kääntämällä pystyt tekemään. Ilman, että sun ylävartalo lähtee mukaan. Kerta vielä puolelta toiselle. Hyvä. Jätä katse eteen ja kurota sun kädet pitkälle korkealle ylös. Nouse sun varpaille ja anna venytys ikään kuin koko vartalosta pitkäksi varpaille asti. Laita kantapäät lattiaan, polvet koukkuun ja vauhtiheitto. Päästät ihan rennoksi alas ja nouset takaisin ylös. Kurotat, hengität sisään. Ja ulos hengitys. Vauhtiheitto. Ja nyt on hyvä hetki päästä kaikki huokaisten aina alhaalla ylös. Huomaathan, miten mä joustan jaloista, kun mä menen alas. Tää on niin kiva, että näitä tehdään 5. Annat kaiken turha palauttaa. Samalla kun päästät huokasun. Muista myös venyttää ylös, laskuissa mukana. Kerran vielä. Mä tuo kädet rauhassa alas, polvet vähän koukkuu lonkkien alla, polvet ja nilkat. Katse sivulle puolelta toiselle. Voit lähteä viemään pikkasen ehkä reippaampaan tempoon. Elä kuitenkaan kirja, jos ei tänään ole semmoinen mieli. Huomaa, että niska pysyy pitkänä. Vähän ikään kuin työnnät sun päälakea kohti kattoa. Vielä 2 puolelta toiseen. Ja vielä jatketaan vauhtiheitoilla. Nouse varpaille, hengität sisään. Ja ulos. Sisään. Ja ulos. Kurota ihan loppuun asti kattoa kohti.
on tärkeää painaa kantapäät lattiaan aina. Vauhtiheitolla saat hyvän tuen sinne vatsan selkään. Kerta vielä. Hieno työ. Tuo kädet alas, vähän pyöräyttää hartioita taakse. Ota jalat leveämpään haara-asentoon. Sanotaan, että se olisi niin kuin tuplaten hartiat. Polvet tähän koukkuun ja linjaa sun polvet varpaat ulospäin. Tuo sun kädet rintakehälle. Ja kurota täältä aina oikealle ja vasemmalle. Pääsääntöisesti ajattele, että sun lantio pysyy eteenpäin. Ja sun rintakehä kääntyy. Rintarannan kierto. Tuntuu aika hyvältä yläselästä rinnasta, saadaan liikettä sinne. Mutta vaan sen verran kierrät, kun tuntuu hyvältä. Jos sä haluat, sä voit pienesti lähteä kyykyn kautta tekemään saman. Mutta huomaa, että polvivarvaslinja ihan pikkasen liikkuu sen liikkeen mukana. Ihan vähän kääntyy lantio. Mennään vielä muutamat tähän suuntaan. Ajattele, että polvista tapahtuu se jousto. Ihan täsmälleen sama liike. Jatka tätä. Mutta nostat sun käden suoraan nenän edestä yläviistoon. Nyt kurotan niin pitkälle yläviistoon, että sä tunnet sun leveän selkälihaksen aina venyvän yläasennossa. Samalla kun sun jalat joustaa, sulla on mahdollisuus saada pikkasen sinne jalkoihin myös lämpö, verenkiertoa. Jopa voi tulla ihan pikku hikikin. Hyvä. Muutama vielä oikein pitkällä työnnöllä. Hyvä. Keskeltä. Mennään neljä keskelle. Kurota pitkälle. Ja neljä ylös. Niin pitkälle, että tunnet sen hyvän venytyksen leveän selkälihas. Vielä kerran. Ja työnnät ylös. Jatka työntöjä ylös, mutta työnnätkin nyt ihan suoraan ylös. Ajattelen, että sä otat kämmenen tosi isoksi. Suoraan tänne minulle päin. Ja kosketat sun peukalolla aina sun hartiaa. Ja pyri pitämään sun kyynärpää niin auki takalinjassa kuin mahdollista. Eli rintakehä vähän pysyy auki. Muista, että jalat saa pitää vaikka paikallaan pienellä joustolla vaan mennä. Mennään vielä hyvä pumppaava liike. Loppuun asti suorista käsi. Ihan täsmälleen sama juttu. Mulla kuuluu muksahdus tuolta olkapäästä. Ja otat molemmat kädet pumppaat. Sä voit pikkasen nopeuttaa tempoa. Otetaan verta enemmän niihin hartialihaksiin. Saadaan verenkierron mukana vähän jumia pois. Jos susta tuntuu tosi tiukalta hartioissa, jatka yhden käden pumppauksia. Sovitaanko, että tehdään 8, 7, 6, jokainen oman jalkatyön mukaan, 4, 3, 2. Hyvä, jalat jää taas, jalat ihan levelle ja annat sun käsiä vähän swingaa. En ole golfari, joten niin huomaa, että tälleen ei välttämättä ihan mene. Pienellä joustolla jaloista vähän siirrä painoa puolelta toiselle. Nyt työnnätkin vähän pakaroita taaksepäin, jännität vatsaa ja lähdet koskettamaan sun vastakkaisella peukalolla vastakkaista hartiaa. Ja sun pikkurille lentää tonne taakse pitkälle niin, että sä tunnet aika mukavankin venytyksen hartion etuosassa ja kierron rintarannassa. Katse voi kevyesti liikkua mukana, jos alkaa pikkasenkin huimaan, niin etääntee niin. Joo. Me saadaan nyt hyvä liike sinne hartioiden etuosaan. Tärkeää meille kaikille istumatyötä tekeville. Ja jos haluat vielä lisää tähän, mikä on vielä tärkeämpää, otetaan ulos kierto sun käteen. Käännä sun peukalo taaksepäin ja kosketatkin sun pikkurillillä koko aika sun hartiaa. Eli peukalo on taakse. Pikkurilli koskee hartiaa, kämmen ylöspäin.
Tehdään me vielä viimeiset. Kas, seiska. Katse saa viedä. Tee kierto niin pitkälle, kun tuntuu hyvältä. Kaksen. Ja se on siinä. Päästä hartiat ja kädet ihan rennoksi, pyöräytä vähän taakse. Ota jalat sun hartialevyiseen haara-asentoon. Ja lähdet viemään täältä kyykkyä alas ja kyykkyä ylös. Huomaa aina ojentaa ylhäällä. Sä voit hetken aikaa pitää käden vyötäröllä. Otetaan sinne koko takaketjulle. Vähän lämpöä ensin. Nyt jos sulla tosiaan on ne ehkä kilon painotkin, jos sä haluat joskus kokeilla tätä, niin sä voit ottaa ne kilon painot käteen tai puolen kilon vesipullot, jos ne on puoli kiloa. Ja vähän vahvistaa. Hyvä. Jää joustamaan alas. Tuo sun kämmenet, ikään kuin Matti Nykäs asentoa. Kämmenet on suoraan taakse. Ja kun sä nouset ylös, nostat kädet ylös. Eli takana joustat. Kaksi, kolme ja tuut ylös. Huomaa, että kämmenet on taaksepäin. Peukalot on ulospäin. Tarkasta omasi, koska ne helposti jää ne kämmenet väärinpäin tässä. Kyykyn ei tarvitse olla kauhean iso. Tärkeintä on se, että sä nostat sun kädet tosi pitkälle taakse. Saadaan sinne yläselkään lapojen lähentäjiin. Aika mukavaa ryhtiliikettä. Hyvä. Mä lähden lisäämään tähän hommaan vähän liikettä, mutta sä voit jatkaa tätä näin. Mulla on täällä kolme. Ja kun mä nousen ylös, mä nostan mun kädet ja liuutan toista jalkaa taakse. Kyykkään kolme. Nostan kädet ja liuutan toista jalkaa taakse. Mä lähden hakemaan tähän vähän tasapainoelementtiä. Mä irrotan kevyesti mun jalkaa takana. Muistathan tuoda sun jalan takaisin sinne, mistä se lähti. Ykka. Ja nostat. Ei ole pakko mennä mihinkään tiettyyn rytmiin. Keskityt omaan. Huomaathan, miten sulla niska pysyy pitkänä. Selkärangan jatkeena, kun sä oot täällä kyykkyasennossa alhaalla. Ja kun sä tuut ylös, vaikkei varvas irtoiskaan lattiasta, vedä vatsa sisään ja purista sun pakarasta pitkä jalka. Ikään kuin ajattelet, että sä oot ihan supermies asennossa. Kohti avaruutta. Vielä olisi jäljellä neljä. Joskus voi kokeilla täälläkin vähän pumppaa. Alkaa tulla lämmin. Vielä olisi jäljellä kaksi. Ja viimeinen. Jatketaan vielä yksi seisoma liike. Sä voit tuoda jalat alas, vähän ravistella jalkoja, pyöräyttää hartioita. Ja tuot jalat lonkkien alle jälleen. Eli tarkastat, että sulla on oikeasti suora linja. Lonkat, polvet, varpaat. Pieni kolkku polviin. Kädet ensin tuonne vyötärölle tai reisille. Polvet vähän koukkuun. Työnnä häntäluuta taakse. Ja kun nostat vähän häntäluuta taakse, laskeudut alas ja nostat ylös. Hyvää huomenta. Ja nyt tärkeintä on se, että sulla pysyy hyvä ryhti. Kannattelet sun yläselkää lavoilla. Niska on pitkänä. Ei pääse ikään kuin tippumaan liikkeen mukana sinne pyöreäksi. Laskeudut alas ja nostat ylös. Tämä on ihan mahdollista nyt jatkaa vaan näin. Tämä on oikein hyvä liike. Me saadaan sinne vartalon ojentajille mukavasti liikettä. Mutta me otetaan vähän yläselkää tähän mukaan. Otan kädet sinne reisille. Vien reisiä pitkin alas. Nostan kädet ylös. Lasken ja ojennan. Mennään yhdessä. Alas. Nostan. Palauta. Ja nyt jos on ne pienet painotkin siellä käsissä, niin saa ihan pikkasen enemmän sinne lavan lähentäjiin yläselkään, hartian takaosaan töitä. Pidäthän ajatuksen, että sulla seuraa se pää sitä liikkeen suuntaa. Niska pysyy selän jatkeena. Jos sä haluat kurkata tänne televisioon päin, ruutuun päin, niin sä voit kääntää sun katsetta
aina pikkasen mieluummin täältä sivusuunnasta, kun että nostat suoraan katseen kohti linjaa tänne. Meillä on jäljellä vielä viimeiset. 4, 3 ja 2 ja 1 vielä. Hyvä työ. Pyöräytä sun hartia. Ja me siirrytään täältä lattiatasoon. Jos sulla on matto tai kotimatto lattialla, niin se käy oikein hyvin. Tuu konttausasentoon ihan pöytänä. Eli suoraan ranteet hartian alla, polvet suoraan lontan alla. Vahvistat ihan pienesti pintaa, myös kämmenistä, levittämällä sormet tyviniveliä myöten lattia. Paina pois ranteelta. Lähden nostamaan täältä pelkästään yksi käsi. Vuoroin ylös ja alas. Voit puhaltaa ulos ja hengittää sisään. Sulla on mukava liikerytmi. Nyt sä voit jatkaa ehdottomasti juuri tasan tarkkaan näin. Yhdellä kädellä. Hakea sieltä keskivartaloaktivaatiota. Sieltä pysyy ihan paikalla. Tai lisätä tähän vastakkaisen jalan ojennuksen. Ja kun ja jos sä nostat myös jalan vastakkaiselta puolelta, ajattelet sun keskivartaloa todella tiukkana, aivan halliten paikallaan, ilman sivuttaisliikettä. Laajista sun napa ja jännitä selänkaaren tueksi. Hyvä, meillä on jäljellä vielä täällä muutama. Korkeudella ei varsinaisesti ole väliä, vaan sillä, että sä pidennät sun raajoja mahdollisimman kauaksi. Voit vaikka pitää vähän pidemmän aikaa siellä suorana. Tehdään vielä viimeiset 4. Huomaathan, että tukikäsi työntää läpi lattiasta, yläselkä pysyy vahvana, vähän pyöreänäkin jopa. Ja ihan viimeinen tosta. Hienoa. Ota jalkoihin pieni haara lisää, polvet vähän auki. Ja vie peppu ihan hetkeksi aikaa kantapäiden päälle. Rentouta otsa. Jos et saa rentoutettua niskaa tai otsaa maahan, sä voit pistää aina kädet päällekkäin nyrkkiin ja vähän antaa niskan rentoutua. Tää lapsen lepoasento. Oma valinnainen hyvä tyyli. Täältä me jatketaan matkaa vielä selälihaksia vahvistaen. Sukella alas. Nyt saa mennä ihan omaa reittiä sinne mahalleen. Ei ole pakko tehdä mitään uskomattomia suorituksia. Ojenna sun kädet, ojenna sun jalat mahdollisimman pitkäksi. Ja aktivoi taas laihistaen vatsa ja jännitä. Pakarat saa vähän puristaa ja jalat on vahvana pitkänä. Nosta ylävartalo ylös, pidä hetki. Vie sun kädet sieltä sivukautta taakse, pepun päälle. Ota kädet ikään kuin yhteen, sormet lomittain. Nosta ihan pikkasen ylöspäin käsiä ja rintaa ja rentouta vartalon eteen. Aikamoinen lita. Mennään uudestaan yhdessä. Nosta kädet, aktivoit vahvasti pakarat selä. Viet kädet selän päälle, pepun päälle. Otat sormet lomittain. Nostat ylös, rintakehä auki, hartiat, saa vähän venytystä ja liuutat takaisin. Nosto, kädet pepun päälle, kädet suorista niin pitkälle ylös kuin menee ja sitten rentoutus alas. Näin me mennään ja tehdään ihan muutama hyvä toisto. Ajattelet, kun löytyy liike paremmin. Myös sitä niskan asentoa. Katse alaspäin. Ja kannattelet sun päätä. Vielä vois tehdä vaan. Muistathan hengittää.
Ja on tosi tärkeää, että sä vedät vatsaa ikään kuin laihistaen sisään sen sijasta, että sä pullistat sitä, kuin tunkkaisit sun ylävartaloa vatsalla ylemmäs. Sen sijaan tosiaan suojaa sun selänkaarta vatsalihaksilla vahvasti. Kerta vielä jäljellä. Ja rentoutat. Ihan pieni rentoutus. Tuota kädet sinne ristiin niin, että pääset näin leputtamaan otsan. Ehkä sinne ranteiden päällä. Vähän vähän keiltolla pakaroita puolelta toiselle. Rentouttaa hartiat ja niska. Me lähdetään täältä vielä selinmakulle. Ja voit ihan tältä kyljen kautta kääntyä, jos se on mukava reitti, omaa reittiä kuitenkin. Pääset hyvin kokkuselin makuulle. Eli jalat noin 20 senttiä pakaroista kantapää, painat ne tassut ihan kokonaan sinne lattiaan. Pidennät selkää, kämmenet voi olla siinä vartalon vierellä. Nosta lantio ilmaan, purista pakarat, takareidet, polvet pysyy samassa linjassa. Aktivoit vatsan ja ojennat suoraksi toisen jalan. Koukistat ja lasket alas. Näin me taas vahvistetaan takaketjua. Ihan sieltä, sanotaanko melkein kantapäistä asti, aina niskaa asti. Katse tässä ylöspäin. Nosto ylös, ojenna jalka. Palauta rauhassa paikalle. Koko aika lantio pysyy ihan täydellisesti paikoillaan. Lonkat pysyy samalla tasolla. Niin paljon jännitä vatsasta, selästä, pakaroista, että se on mahdollista. Tehdään toistoja vielä. Muutama. Ei liikaa, eikä liian vähän. Näitä voi tehdä sitten myöhemminkin vielä lisää tai katsoa videon uudestaan. Kerta vielä. Jarruttaen alas ja jätä selkä ihan kokonaan maahan. Nosta polvet silleen vatsan päälle ja ota kiinni sääristä tai sieltä, mistä saat vähän aukasta jalkoa, jos tuntuu, että on tukalaa. Kengittelet puolelta toiselle. Rentoutat sun alaselkää patjaa vasten. On tosi tärkeää vielä aktivoida vatsalihaksia, koska ne on ne lihakset, jotka tukee sun selän. Joten laita sun jalkapohjat takaisin lattialle. Voit ottaa kädet kevyesti sinne korvien etupuolelle. Mikään ei mene takapuolelle, vaan etupuolelle. Pidennä niska. Ja vähän jännität kaulaa sinne sen päätueksi. Ja rutistat ylös, nostat ja jarrutat. Täältä pyri nostamaan sun lavat irti lattiasta. Ja tää on oikein hyvä vaihtoehto vatsalihaksille. Nostat sen verran, kun tänään on hyvä nostaa. Tunnet, että laihistat vatsaa, koska jos pullistat, se jää pulleeksi. Ulos hengityksellä ylös, sisään hengityksellä alas. Rauhallinen toistomäärä. Me ei tehdä kovin monta, joten tee vaan niin hyvä iso nosto. Kyynärpäät pysyy auki, ikään kuin sä et näe sun kyynärpäitä. Mä otan tänne yhden isomman asian, eli istumaan nousu. Reisien takaa sä voit rullata selän pyöränä ylös, ojentaa ylhäällä. Ja seläpyöristyksellä alas, yksi nikama kerrallaan, ojenta alhaalla. Eli reisistä kiinni, leuka vähän lähemmäs rintaa, ojennat, nostat kädet ja lasket. Meillä ei ole näitäkään kovin monta, ja tähän voit tehdä niitä ihan perusnostoja, jolla tätä istumaan nostoa sen aikaa, kun täältä mennään. Jos tuntuu, ettei meidän mahdu sinne ylös istumaan ojentamaan, voit avata jalkoja vähän leveämmälle. Ja vaikka siirtää jalkapohjaa vähän pidemmälle, mutta pyri pitämään sun kantapäät maassa. Ja ikään kuin hallitsemaan liike. Koko aika tiedät, että sä voit missä vaiheessa vaan pysähtyä. Mennään vielä kaksi. Niin hyvä ojennus ylös kuin pystyt. Pyöristyksellä myös alas.
Ja huomaa, että reisien takaa saa pitää kiinni, vähän auttaa aina. Mutta jos pystyt, niin älä auta. Mene vaan sun vatsalihasten varassa. Vartalon koukistajia. Hienoa. Yksin. Se on sit siinä. Ja jätä sun vartalo ihan rennoksi sinne alas. Voitko nostaa jälleen kerran sinne vatsan päälle. Tuo pikkasen tänne patjan päälle enemmän, niin no, saa pään alle sen patjan. Ihan viimeinen liike, rentoutetaan vielä meidän ranka. Avaa sun kädet leveälle T-asentoon. Ja polvet vatsan päältä tänne minulle päin. Sä voit pikkasen siirtää sun peppua keskemmälle patjaa, niin sun on mukava olla. Polvilumpiot lähestulkoon päällekkäin ja rentoutat sun jalat. Vielä avaa sun rintakehä kohti kattoa, hieman liikuttelemalla lapoja leveämmäksi. Ja katseen sä voit siirtää poispäin sun polvista. Ja saadaan kierto renton, aina sieltä niskanikanista asti häntäluun. Rentouta sun lantio, vatsa, selkäseutu. Anna sun käsien venyä pitkäksi. Jos tuntuu, että toinen polvi jää ilmaan, sä voit vähän kevyesti vastakädellä painaa sitä alemmas, mutta ei mitään väkisin painallusta liian voimakkaasti. Hengitä tässä muutama kerta. No rentouden levitä. Ja kun ollaan tehty tää, jännitä vähän vatsaa, nosta polvet omalla tyylillä takaisin sinne vatsan päälle. Suoristat rangan, avaat kädet ja käännät polvet toiseen suuntaan. Taas vähän pakaroita keskemmälle, mikä tuntuu hyvältä. Sulla on varmasti semmoinen linjakas selkäranka, hyvä olla siinä. Polvet päällekkäin, kädet pitkänä, katse poispäin polvista tai jos tuntuu paremmalta, katse kohti kattoa. Hengittelet, rentoutat sun lantioseutua, selkää, vatsaa. Pidennät sun hartia väliä. Sen verran kun pystyt, painat sun yläselkää leveäksi lattia. Yksi hengitys vielä siellä lattialla, rentoutat vähän. Ja taas jännität vähän enemmän vatsaa. Tuot polvet vatsan päälle. Otat niistä tiukan otteen, joko kyljen kautta kiertämällä tai muutamalla hyvällä pystykeinahduksella. Vähän vatsa tiukkana, selkä pyöreä. Ja keinahdat ihan kokonaan istumaan asti. Ristiistuinta mahdollisesti. Tai jalatauli, jos se tuntuu susta mukavammalta. Pidennä sun rankaa. Ajattele, että joku vetää sua suoraan päälaista kohti kattoa. Rentoutat sun hartiat, jos tuntuu hyvältä, voit vähän hötkytellä niitä. Laske sun korva kohti olkapäätä oikealle. Ja jos sun tarvis, siirrä sun oikea käsi sinne vasemman korvan yläpuolelle kevyesti painaltamaan venytystä voimakkaammaksi. Hengitä syvään. Ulos hengityksellä anna vähän oikean ja vasemman hartian laskeutua alaspäin. Käännä ihan pikkasen katsetta kohti kattoa. Ihan vähän, mikä tuntuu hyvältä. Käännä vähän sun katsetta kohti sun oikeaa kainaloa. Käsi voi siirtyä vähän enemmän sinne takaraivon puolelle vasemman korvan taakse. Koko aika vasen hartia pysyy rentona alhaalla. Pitkä ranka. Hengittäminen aina ihan aavistuksen verran vahvistaa meidän venytysasentoihin. Päästäpä sun oikea käsi pois sieltä. Ja anna muutamalla pyöräytyksellä puolelta toiselle. Pää liikkua. Leuka vasten rintaa käyttäen. Pää jätä vaan keskelle seuraava ja nosta katsetta pitkälle korkealle ylös. Taas joku vetää sua päälaista kohti kattoa.
ja käännät vasemman korvan kohti vasenta olkapäätä. Tämä voi oikeasti riittää, riippuu vähän kuinka jumissa ja tiukkana sulla täällä on epäkkään kiinnitys. Mutta jos sä haluat vähän vahvistaa venytystä, sä tuot sen käden sinne kevyesti painaltamaan venytystä vahvemmaksi. Hartiat rentona, vaikka toinen käsi olisikin ylhäällä. Ihan sama liike pitää, käännä aavistuksen verran katsetta ylemmäs. Täältä kaulan puolelta tuntuu tällä hetkellä, että joku vetäisi ihan tosi paljon. Tämä voi olla, että tämä ei tunnu sulla missään voimakkaampana kuin äskenkään. Mutta on hyvä käyttää myös vähän kaulaa pitkänä. Samalla lailla katsetta kevyesti kääntäen kohti vasenta kainaloa ja vasen käsi voi siirtyä vähän enemmän sinne oikean korvan taakse takaraitin puolelle. Hengität rauhassa, annat syventää. Vielä viimeinen. Ja voit laskea käden rennoksi ja vielä kerran puolelta toiselle. Annat sun pään liikkua leukarinnan kautta. Tuo vielä leukarintaa vasten. Katse alas. Pidennä selkäranka. Ja ota sun molemmat kädet solisluille, ristikkäisille solisluille. Painat vähän ihoa alaspäin. Kevyesti puret sun hampaat lähemmäs toisiaan. Ja nostat katseen niin korkealle ylös kuin mahdollista. Aktivoit vähän selänlihaksia. Ohjentamaan koko vartalon pitkää pituuteen. Hengitä kerran. Päästä kädet irti tuon leuka rauhallisesti keskiasentoon. Pitkä hyvä ryhti. Jatka hengittämistä myöhemminkin. Urheiluhallien niskaselkä jumppa oli tässä. Nähdään taas seuraavan kerran. Moikka!